Yes. Mitä nämä etupleksit on uudestaan maalata, että olette naarmut tuli tuosta pienestä kaatumisen johdosta tässä jokin aika sitten. Että se hieno tuolla 240 hiomapaperia karkeeksi tämän pinnan, että pistää ruiskukin sinne tuohon päälle. Ja sen jälkeen tuolla 320 vesihiomapaperilla hiotan tai sen ruiskukitin sitä tasaiseksi, niin se jää näitä hiomajälkiä tähän. Kun joku muu on joskus tehnyt tämän sama homma, niin se on liian karkealla hionut. Ja tämä on jäänyt noin pohjat myös näkyviin. Tämä on pelkkä, tämä on voinut vesihiomapaperiakin tämän alun tästä hioa, mutta parempi aina tulee, että se hioo vesihiomapaperilla ja vaan isompi työ siinä tietysti jo, kun se hioo tällä vesihiomapaperilla. Mulla on nyt 240 tässä. Ei ainakaan jää niitä pohjatöitä niin näkyviin sitten. Sitten pitäisi vielä noin käsisuojat kans maalaa. Katsotaan, mä en lukenut, koska on toi ruiskukitti kestää kuivua. Toi ruiskukitti on semmoista, että peittää pienet kuokotet tästä ja pienet naarmut kanssa. Saan nyt nähdä sitten, paljon se peittää, kun on mä joskus varmaan vuosia sitten käyttänyt ruiskukittiä, mutta en ole kyllä vähän aikaa mihinkään käyttänyt. Mahdollinen roiste polttaa tinnerillä.
pari kolme kerrosta, kun tätä vetää, niin tulee varmaan ihan hyvä. Pitää vaan keksiä joku paikka, missä tämän maalaa. Pitää tuossa jossain aika lähellä oveen maalata, että tällä rupeaa helvetin tilaiseen. Katsotaas. Teikö se lattialla ihan voi maalata tätä, se lattialla maalaa ja lattian jälki. Mulla on täällä jonkun verran näitä kaiken maailman pukkeja, mikä päällä pystyy maalaan kyllä. Tossahan on hyvä, että pystyy maalailemaan. Siinä.